niin, ollaan maaliskuun lopulla ja Ylitorniolla. Sulla on Miika Clarkin uudet Arctic-telat ollut nyt mitä? Muutaman kuukauden verran. Minkäsmoisia kokemuksia niistä on tullut? Joo, muutama kuukauden ollut ja tyytyväinen. 5 vuotta meillä on ollut näitä Clarkin tuotteita ja samalla tyllä menee. Tyytyväisiä olla. Entä se pito vaikuttaa? No kyllä tämä tuplahokitus on, on hyvä. Ja pitoja on kyllä Lunta täällä vissiin riittää. No joo, meillä on tässä nyt joku 90 senttiä suunnilleen. Tää vallihan nyt rokitelasta pieni kehitys eteenpäin, että siinä on laitettu levitystä sitten päihin, niin josko se sitten kesäleivikoilla auttaisi? Sä meinaat pitää kesällä myös samat telat. Joo, oli vähän ajatuksena, että jos ei aivan kaikkiin koneisiin joutuisi ostaa 2 teloa, niin kokeillaan kuinka pehmeällä näillä pääsee. Sittenkö tämä lumi vähän vähemmän? Niin, hyvä. Katsotaan sitten. Kiitoksia.